Moikka, mä oon Teemu Ollikainen ja haluan kertoa tässä vähän tästä meidän mielenkuvat koulutuksesta, mitä mä oon ton Anna-Mari Nurmisen kanssa tehnyt. Me ollaan psykologeja ja psykoterapeutteja ja tämä koulutus on tarkoitettu mielen ammattilaisille. Ja sen tarkoituksena on opettaa, miten voi käyttää piirtämistä ja visuaalista fasilitointia sen oman työn tukena, oman asiakastyön tukena. Ja mä ajattelin tässä vähän nyt piirtää esimerkiksi. Ja mä käytän nyt Zoomia tämän videon tekemiseen ja mä käytän tätä Zoomin piirtämistyökalua. Ja live-vastaanottotilanteessa mä käytän semmoisia pieniä valkotauluja tai sitten voi käyttää paperia tai flappitaulua tai mitä haluukaan käyttää. Ja mä aloitan nyt piirtää tähän. Tämän nimi on keinulauta tai kiikkulauta. Ja tässä Zoomissa, nyt kun mä teen tätä tallennetta, niin nämä tulee näkyviin sitten, kun mä vapautan ton hiiren. Noin, eli piirretään tähän nyt ensin tällä viivatyökalulla tämmöinen keinulauta hyvin yksinkertaisesti. Ja noin, tuossa on tuo jalusta ja keinulauta ikään kuin tasapainon metaforana tässä. Mä käytän tätä esimerkiksi sellaisessa tilanteessa, missä asiakas on epätoivoisessa negatiivisessa tilassa ja hän tuottaa semmoista puhetta siitä, että mikä kaikki on huonosti, mikä kaikki satuttaa tai rikkoo häntä, miten hänen tarpeensa ei toteudu ja mieli on fokusoitunut kaikkeen, mikä on väärin ja epäreilua ja satuttavaa. Ja mä laitan tähän nyt esimerkkiä tästä. Tämä on siis nyt kuvitteellinen esimerkki, mutta tämmöisiä asioita tunnistatte varmaan oman työn kannalta tämän tilanteen, että asiakas on semmoisessa negatiivisessa loopissa ja se tunnelma siinä huoneessa alkaa muuttua aika epätoivoiseksi. Ja siinä voi terapeutillekin tai auttajalle tulla semmoinen tunne, että tässä on aika paljon kannettavaa. Aluksihan meidän ei tarvitse tehdä muuta kuin kuunnella. Ja asiakas sanoo sitten vaikka tämmöisiä asioita. Nämä näkyy kohta tässä. Voin huonosti. Ei ole parisuhdetta. Perhe ei välitä. Töissä ahdistaa. Ja maailma on epäreilu. Noin, nyt ne tulee näkyviin tuohon noin. Ja nämä on tietysti aika painavan kuulosia ja nämä painaa tätä keinulautaa kohti jotain. Siellä, mihin se ohjaa? Siellä on jotain kamalaa, jotain ehkä semmoista vähän esitietoista, kauheaa, mihin nämä havainnot ja kokemukset painaa keinulautaa. Ja mä kuuntelen tätä asiakkaan kertomusta ja teen muistiinpanoja ja sitten kun mä huomaan, että okei, nyt alkaa olla aika paljon tätä, mä saatan ottaa sitten sen mun valkotaulun tai paperin ja alkaa kirjoittaa tätä, että mä teen tämän tähän asti niin kuin itsekseni ja samalla kuuntelen asiakasta. Ja sitten kun tämä lista on tavallaan valmis, niin sitten mä sanon, että hei, mä tässä samalla kun mä kuuntelin sua, niin mä tein tästä tämmöisen jäsennyksen, että katsottaisiko yhdessä tätä ja esittelen tämän mallin. Että nämä on niin kuin sun sanoja, nämä on niitä, mitä sä sanoit äsken, ja tämä on tietysti kaikki totta, nämä on sun aitoja kokemuksia, mutta nyt tämä näyttää aika pahalta tavallaan tämä asetelma tässä, että se tuntuu, että se nyt painuu tänne ja mä haluaisin nyt jollain tavalla auttaa sua tässä tilanteessa.
että voitaisiko me tänne toiselle puolelle nimetä sellaisia asioita, mitkä on myös totta, mutta jotain sellaista, missä olisi mukana toivoa tai valoa tai jotain turvaa tai kannattelevaa. Tai niin kuin suomeksi sanottuna, että mitkä asiat sun elämässä on edelleen hyvin. Ja mun kokemus on, että pienellä rohkaisulla asiakkaat lähtee kyllä tuottamaan sitä tekstiä, ja sitten mä saatan antaa niin kuin sen valkotaulutussin asiakkaan käteen, että sä voit samalla itse kirjoittaa niitä sinne, että se on merkityksellistä, jos asiakas itse osallistuu tämän kuvan tekemiseen. Siitä tulee omempi. Ja sitten sinne saattaa ilmestyä tämmöistä vaikka, että jotkut ystävät välittää, on tärkeitä harrastuksia, on edistynyt tosi paljon terapiassa tai muuten omasta hyvinvoinnista huolta pitämisessä. Mulla on kiva koti, on tosi terve fyysisesti ja on mielestäni arvoiltani hyvä ihminen. Tämä tulee näkyviin nyt. Ja mihin tämä sitten painaa tätä lautaa? No täällä on sitten jotain toivoa ja lempeyttä ja armollisuutta täällä toisella puolella. Ja sitten me katsotaan yhdessä tätä ja sitten mä kysyn mun asiakkaalta, että mitä sä näet nyt kun sä katsot tätä, mitä sä huomaat, että mitä sussa tapahtuu. Ja usein asiakkaat kokee, että nyt se tuntuu erilaiselta, että tämä kamala puoli ei paina enää niin paljon, että siellä on tämä vastapaino täällä toisella puolella ja me saadaan tämä keinulauta tasapainotettua tämän avulla. Oikeastaan tämmöinen tämä on tämä työkalu ja koska mä oon integratiivinen psykoterapeutti, mä oon kova käsitteellistämään ja sitten mä mietin sitä, että okei, mikä tämän hyöty tai merkitys on eri psykoterapiasuuntausten näkökulmasta. No, jos ajattelee perinteisestä kognitiivisesta näkökulmasta, niin tässä on kyse näkökulman vaihtamisesta ja uudelleenmuotoilusta. Jos katsotaan tämmöisen minätilateorian näkökulmasta tai moniäänisen minän näkökulmasta, CAT, skeemamoodiajattelu, internal family systems, niin tässä on kyse siitä, että kutsutaan sisäiselle näyttämölle vaihtoehtoisia ääniä, jotain sellaista, mikä toimii dynaamisessa suhteessa tähän kamalaan tässä tapauksessa. Psykodynaamisessa näkökulmassa, psykoanalyyttisessä ajattelussa tämä voisi olla sitä, että se kun mä kuuntelen ja otan vastaan tämän, kun asiakas voi olla tämmöisessä aika ahtaassa positiossa, kun hän listaa näitä kamalia asioita, se on holdingia, se kuuntelu, ja sitten containingia on tämä vaihtoehtoisen näkökulman tuominen siihen. Osoitan, että mä en nujertunut tämän kamalan alle, vaan että mä pystyn auttamaan häntä tuomaan sen vaihtoehtoisen näkökulman asiaan. Tämä on itse asiassa depressiivisen position tukemista, eli sen vahvistamista, että hyvä ja paha voi olla olemassa samanaikaisesti. Ja tätä voi ajatella, että tämä on myös mentalisaation vahvistamista ja hyvien objektien vahvistamista. Nämä loput oli siis ikään kuin psykodynaamisessa ajattelussa. Eli tämmöisiä nämä on, nämä työkalut, eli nämä ei ole teknisesti millään tavalla vaikeita, että nämä toimii tosiaan paperilla ja flappitaululla, valkotaululla ja näissä videoneuvottelutyökaluissa.
että jos osaa piirtää viivan ja ympyrän, niin omaa ihan täysin riittävät tekniset kyvyt, että voi alkaa tehdä tällaisia. Tämä oli yksi esimerkki tästä piirtämisestä ja visuaalisesta fasilitoinnista tämmöisen terapeuttisen työskentelyn tukena, ja meidän koulutuksissa oppii lisää esimerkkejä, ja sitten siellä voidaan keksiä myös ihan uusia ja ihan omia. Eli tällainen kiitos, kun katsoit tämän videon, ja tervetuloa koulutukseen.